tiennyt yhtään. Mä olen vaan meistä jokainen on maahanmuuttaja. Kuinka pitkälle pääsee luolan suulta kansallisvaltion lipulla? Vuodet terävöittää ihmisen ääriviivat. Jos ei pahalla, niin sitten hyvälläkin voi lynkata. No niin, hyvä tietää. Sosiaalikuumiudessakin hierarkiansa varakkaimmat ovat sielläkin ravintoketjun huipulla. Kapitalismi on huippuyhteisöllistä. Rahaa tahdottiin liikkumaan, keksittiin oravan pyörä. Varallisuuteen on mahdollista imeyttää paljon luonteen häiriöitä. Tällaisessa leluyhteiskunnassa karamelliväreihin kastetut prinsessat ja Peter Panit säilytetään hyvässä hengessä aikuisuuteen. Kaupan kylmä ketju ei katkea. Ainoastaan köyhä on oman onnensa seppä. Inhimillinen vapaus rajoittuu siihen, että kaikki tekomme ovat lajityypillistä käyttäytymistä. Jokainen ihminen haluaa olla joku tai jotakin naurettavaa. Jokainen ihminen on joku tai jotakin. Liian matala kynnys on kuoppa.
Kohta saa ostaa talopaketteihin mukaan puuttuvat perheenjäsenet. Lisää turvakoteja. Jokaiselle lapselle edes yksi. Edes taiteilijan elämä ei toteudu piirustusten mukaan. Sanat ovat reikiä. Aivot rapistuvat. Elämän kauneus kirkastuu. Jo 7 miljardia samalla aurinkoisella kivellä, emmekä vieläkään kosketa toisiamme. Muistikuvat ovat aina tärähtäneitä. Nykyfysiikka, ihminen enimmäkseen tyhjää. Nykypsykologia, loputkin täysin läpinäkyvää. Nykyetiikka, missä ihminen on?